Loppusuora häämöttää ja lämmin sauna odottaa. Ja varmaan tarvitaan. Ja hyvin palaa kuivat puut on, kyllä se syttää. No siinähän ne. Eikö voi olla se verkon tonne? Eikö se verkon tonne? Sinne tonne. Siinä on verkko tossa vähän matkan päässä. Mikä heitin verkko? Eikö se ole ylhäällä? No, oliko siellä mitään? Onko lämmin? Munia myöten ihan märkä. Ihan märkä. Oliko helppo nakki? Ei. Mutta kokemus. Ottiko voimille? Joo, siinä oli muutama kerran oltiin niinku kivillä niin pahasti maasta kiinni, että siinä mennä tulla paniikki. Oliko muitakin kertoja, kun silloin luona oli yksi kerta ainakin? Joo, toinen kerta oli. Niin siis sä näitkin joo sen ekan siinä Joo, sillan kohdalla, se oli mutta sen toinen jälkeen oli vielä pahempi yksi. Joo. Oltiin niin vitusti kiinni, ettei mitään rajaa. Tässä sitä vaan ollut. On siellä vähän Ei, vettä. siis ei semmoista niinku, kerran vedettiin kiville sillä että niinku Onhan siellä vähän vettä. tökkäs. Se oli tähän asti vettä parhaimmillaan. No joo. Joo, Miksi tää on pikkusen pikkusen heittänyt? vettä mitä tässä on. Se on No niin, koskiveneilyä. kahta en vaihtaisi. Turun sinappi ja koskikalastus, niinkö? Joo. Joo. Eikä olisi tätäkään tullut kokeiltua. Olisi saanut kuningas ideaa. Oli kyllä melkoinen idea.